Moro kaikki ja hyvää joulua. Mä päätin tehdä tämmösen pienen jouluvideon. Mä lupasin, että tulisi Pete spesiaali jouluna, mutta mietin sen verran viime tinkaan tämän videon teon, että en tiedä ehtiikö tässä miten paljon Peteä kuvailemaan, mutta okei, mä sain nyt tiedon korvanappiin. Mulla ei oikeastaan mitään korvanappia. Että meillä on aikaa just yhdelle tarinalle. Peten joulutarinalle. Jes. Okei. Piu. Piu. Eikö sulle kerrottu? Miten niin joulu on peruttu muka? Eikö me saa muka yhtään lahjoi? On sulle Pete yksi lahja tossa kuusen alla. Ah, no hyvä! Mä meinasin jo suuttuhan sikana sulle! Mikä kuusi muuta? Ei meillä ole mitään joulukuutta! Miks meillä ei joulukuusta? No kun tää ei joka vuosi jaksa ostaa semmoista isoa kuusta, kun no on hirveetä vaivaa ja maksaa paljon jo. Meepä nyt kattomaan se yksi lahja sieltä kuule. No on se tyhmä pieni kuusikin ihan kiva. Okei, mä menen kattomaan mun lahja. Siinä on parempi olla se Nintendo, mitä mä toivoin. Ja, lahja. Aika kevyt. Se Nintendo, mitä mä toivoin. Fiskaa!